Joo, kiitoksia. Hyvää iltapäivää kaikille. Minun tarkoitukseni on tässä esityksessä puhua teille elintarviketurvallisuuden valvonnasta koko elintarvikevalvontaketjussa ja erityisesti sitten kunnan elintarvikevalvonnasta, sen johtamisesta, tekemisestä, kehittämisestä ja niistä haasteista, joita sillä tänä päivänä on, ja myös niistä keinoista ja työkaluista, joita näihin haasteisiin vastaamiseksi olemme yhdessä kehittäneet. Eli puhun yhdessä suunnittelemisesta, priorisoimisesta ja kehittämisestä sillä tavalla, että saisimme tämän yhteiskunnallisesti tärkeän tehtävämme, eli tärkeän turvallisuuden varmistamisen, hoidettua mahdollisimman hyvin. Tässä jo joku aikaisemminkin totesi, että kunnan näitä yksiköitä, joissa valvontaa tapahtuu, niin odotetaan paljon, ja minä haluan myös sanoa, että meitä koko tältä valvontaketjulta odotetaan paljon. Kansalaiset odottavat, kuluttajat odottavat, päättäjät, meitä ohjaavat ministeriöt odottavat meitä paljon ja tarvitsevat meitä ja ovat koko ajan yhä kiinnostuneempia ruoan turvallisuudesta ja laadusta. Siinä mielessä me olemme onnekkaita. Toisaalta se tuo esille meidän tehtävämme tärkeyttä. Ruoalla on nostetta, jos jossain tässä yhteiskunnassa, ja se näkyy myös kansainvälisesti ja EU-tasolla, mutta myös meillä esimerkiksi eduskunnan käsitellessä tätä elintarviketurvallisuuden selontekoa. Monet poliitikot käyttivät vahvoja puheita nimenomaan ruoan turvallisuuden varmistamiseksi. Ja toisaalta jos miettii tämän alueen yhteiskunnallista merkitystä, niin ruoan turvallisuuden ja laadun lisäksi me varmistamme ympäristön suojelua osaltamme, tietysti elintarviketalouden ja maatalouden kilpailukykyä edistetään. Erityisesti PK-sektori on tässä sellainen, joka on ollut paljon tapetilla. Ja sitten nyt näiden Venäjän toimista johtuvien, tai EU ja Venäjän toimista johtuvien vientipakotteiden ollessa ajankohtaisia, niin on erittäin tärkeää varmistaa myös se rooli, mikä kunnan elintarvikevalvonnalla ja koko tällä valvontaketjulla on myöskin viennin edistämisestä. Ja siinähän on kysymys jo isosta kansantaloudellisesta näkökulmasta. Me olemme myös onnistuneet tässä tehtävässämme tähän mennessä. Ja siitä tietysti erityisesti kiitos kunnille, jossa tätä asiaa konkreettisesti käytännössä jokapäiväisesti hoidetaan, tehdään sitä varsinaista valvontatyötä. Me olemme välttyneet tämmöisiltä vakavilta ruokakriiseiltä, vaikka niitä on uhannut tulla tämän kansainvälisen kaupan ja globaalisuuden myötä. Ruokamyrkytystapaukset ja monet erityistilanteet ja häiriötilanteet on saatu tehokkaasti hoidettua ihan sinne paikallistasolle saakka. Ja sitten lisäksi kuluttaja luottaa suomalaisten viranomaisten toimintaan ja valvontaan. Niin se on tehnyt 100 vuotta, sanoi joku. Mutta haastetta on meillä siinä. Meillä on paljon tekemistä, että tämä hyvä tilanne jatkuu. Tässä on kokonaisuutena elintarviketurvallisuuden toimiala, johon kuuluu elintarviketurvallisuus, eläinten terveys ja hyvinvointi, josta täällä tänään on puhetta. Ensin tässä puheenvuorossa ja sitten Pirkon puheenvuorossa. Ja sitten myös kasvintuotannon edellytykset ja kasvinterveys. Eli se on lähinnä sitä alkutuotantoa, maatalouden tuotantopanosta, kasvinterveyttä, jota ketjun alkupäässä tehdään. Eli tämähän on se Suomessa jo pitkään ollut näkökulma, että elintarviketurvallisuudessa ei turvata pelkästään lopputuotetta, vaan turvataan sitä koko tuotantoa pellolta pöytään. Tässä näkyy elintarviketurvallisuuden organisaatio. Siitähän Jari näyttikin jo jonkinlaisen kuvan. Siellä oli useammat ministeriöt. Hän näytti sen ympäristöterveydenhuollon kokonaisuuden näkökulmasta.
tässä se näkyy tämän elintarviketurvallisuuden ja elintarvikevalvonnan näkökulmasta. Tässä mä korostan tietysti tätä ketjua ministeriö, Evira, avi, kunnat. Se on se valtavirta tässä elintarvikevalvontaketjussa, mutta myös Valvirassa, Tullissa, puolustusvoimissa, joka jostain syystä puuttuu tästä kalvosta, kun täytyy huomauttaa, kun tämä on Eviran esittelykalvo, että sieltä puuttuu yksi tärkeä viranomainen ja tuota sitten Tukesissa. Eli meillä on tässä valvonnassa monia yhteistyökumppaneita tai tämmöinen yhteisverkosto. Ministeriössä vastaa tietysti lainsäädännöstä ja politiikasta. Evira vastaa tämän koko valvontaketjun johtamisesta, ohjauksesta ja kehittämisestä. Meillä myös tehdään joku verran elintarvikevalvontaa, mutta erittäin vähän. Ja sitten avit ovat ohjaavina ja tekevinä, mutta suurin osa työstä konkreettisesti tapahtuu kunnissa. Tähän kuvaan en mene enempää, totean vain, että se on tässä aineistossa, että jos joku haluaa katsoa, että millä tavalla elintarvikevalvontaan niin kuin nämä eri toimivallat asettuvat, eli että erityisesti, että mitä kunnissa hoidetaan niin kuin laajaa kokonaisuutta, mutta sitten näillä jo aikaisemmin mainitsemilla niin muutamilla virastoilla niillä on pienemmät omat toimialueet. Elintarvikevalvonta on osa yhteiskunnan toimintaa. Me emme tietenkään elä erillämme yhteiskunnasta, vaan olemme osa sitä ja sen kehitystä ja sen toimintaympäristön muutoksia ja haasteita. En käy näitä kaikkia läpi, mutta haluan painottaa erityisesti tuota kansainvälistymistä ja kansainvälisen kaupan kasvua, koska siitä seuraa nämä kauppaketjujen valtavat pituudet ja monimutkaisuudet, jotka ovat lisääntyneet. Käytännössä tämä on yksi ilmiö, joka viime aikoina on johtanut näihin elintarvikepetoksiin ja elintarvikeväärennyksiin, eli ylipäänsä elintarvikeketjun rikollisuuden lisääntymiseen, jossa meillä näissä viranomaisissa, jotka hoitavat elintarvikevalvontaa, niin on tärkeä tehtävä niiden sen ehkäisemisessä, ja siihen liittyy erityisesti tämä elintarvikkeiden jäljitettävyyskysymys. Ilmastonmuutos on asia, joka vaikuttaa eläin- ja kasvitautien lisääntymiseen, tietysti myös maataloustuotannon edellytyksiin. Kuten me itsekin näemme, meillä on ollut ilmastonmuutoksesta ehkä myönteisiä kokemuksia tänä kesänä, kun on ollut niin valtavan kuumaa. Meillä on ollut hyvä heinäkuu, elokuu ja syyskuukin. Nyt sanottiin, että pakkasta olisi tulossa, eli tämä kuvaa sitä, että millä tavalla ilmasto ääreistyy ja tulee näitä erityistilanteita, jopa näitä trombeja ja valtavia sateita ja muita, mitä meillä tänä kesänä on tullut eteen. Sitten väestönmuutoksen vaikutukset ovat niin monella tavalla myös merkittäviä. Väestö ikääntyy, se tarkoittaa, ja eläköityy, se tarkoittaa sitä, että meillä tulee entistä suurempi kilpailu elintarvikevalvonnan osaajista, tietysti muistakin, mutta rekrytoinnissa niin tämä näkyy jo tällä hetkellä kovasti. Tietysti myös se ikääntyminen näkyy siinä palvelussa, mitä elintarvikevalvontasektoriltakin odotetaan. Sitten lisäksi väestönmuutoksiin voisi ajatella tämän kansainvälistymisen, eli meille tulee erilaisia monikansallisia kulttuureita, ruokailutapoja, jopa eläintenpitotapoja. Kaikilla tällä on vaikutuksensa. Kuluttajien arvostukset ja odotukset myöskin moninaistuvat jatkuvasti. Kuluttajaryhmät segmentoituvat, palvelua ja tietoa halutaan eri näkökulmista. Elintarviketuotannon rakenne voi toisaalta olla näitä pitkiä, monimutkaisia ketjuja, toisaalta lähiruoka-asiaa korostetaan. Ja maataloudessa puolestaan rakennemuutos liittyy juuri tähän tilakoon kasvuun ja toisaalta sitten tilojen harvenemiseen. Ja sitten tämä heikentynyt talouskasvu ja tilanne, säästövaatimukset, ne on se, mikä on tällä hetkellä ehkä kaikkein keskeisin haaste meille. Me raha ei tule mistään lisää, siis tällä hetkellä ainakin Suomen kansantalouden
kasvu on hidastunut niin paljon, että se varmasti tämä tilanne jatkuu pitkään. Valtiontalouden tilanne on tosi heikko. Kunnissa monissa taloustilanne on heikko. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että kun odotuksia on ja jos tehtäviä lisääntyy, meidän täytyy tehdä asioita yhä paremmin entistä pienemmillä resursseilla. Ja siihen me tarvitaan kovasti suunnittelua, kuinka me siitä asiasta selvitään. No sitten tässä on lueteltu näitä valtionhallinnon keskusalue- ja paikallishallinnon muutoksia, joihin ei mene sen enempää, mutta kyllä sekin vaikuttaa meidän resursseihin, että koko ajan jossakin muuttuu. Organisaatioita muutetaan jatkuvasti. Onko meillä siihen varaa? Se on kyllä sellainen, joka herättää kysymystä. Haasteisiin vastaaminen vaatii yhteisiä tavoitteita, yhteisiä päämääriä. Ja tässä te näette elintarvikeketjun valvonnan strategiset päämäärät, jotka on asetettu tässä koko valvontaketjussa. Näistä perinteisiä ovat nämä elintarviketurvallisuuden, eläinten terveyden ja kasvien terveyden korkean tason säilyttäminen. Ja myöskin perinteinen hyvin tärkeä on tämä eläinten hyvinvointi, mutta ehkä semmoisia uusia korostuksia päämäärissä on tämä ruokaturva-asia, ilmastonmuutos, jonka äsken jo mainitsin, ja sitten tämä elinkeinotoiminnan toimijoiden vastuullisuuden korostaminen ja se, että meillä on velvollisuus myöskin luoda siihen edellytyksiä ja osoittaa sitä. Ja terveyskysymysten lisäksi nämä ravitsemukselliset kysymykset kytkeytyvät myös tähän meidän sektoriin. Tässä on sitten näitä toiminnallisia odotuksia, joita valvonnalta odotetaan, ja näistähän on nyt sitten jo aikaisemmin tänä päivänä useissa puheenvuorossa puhuttu. Korostan niistä ainoastaan ehkä tätä, että tämän vaikuttavuuden toteuttamiseksi jo ainakin 10 vuotta ministeriö on antanut tälle sektorille päämääräksi se, että meillä on riskiperusteinen, yhtenäinen, tehokas valvonta koko valtakunnallisesti koko ketjussa keskusalueen paikallishallintoon saakka. Yksi tärkeä lähtökohta on tämä asiakaslähtöisyys, ja se korostuu tällä hetkellä vielä entistä enemmän. Ei puhuta enää välttämättä asiakkaan huomioon ottamisesta ja lähtöisyydestä, vaan asiakastarpeen mukaan ohjautuvuudesta. Ja se tarkoittaa sitä, että me tunnetaan asiakkaat ja heidän prosessinsa entistä paremmin. Kriisivalmiuden voisin tässä ottaa myöskin esille, koska se teillä kunnissa teettää erittäin paljon työtä, ja se on myöskin semmoinen yhteistyöasia, jossa me niin kuin koko verkostona joudumme toimimaan sekä siinä, kun sitä suunnitellaan, tehdään kriisivalmiusharjoituksia, mutta ennen kaikkea sitten näissä ennakoimattomissa tilanteissa, palokuntatilanteissa toimiminen tehokkaasti edellyttää koko ketjun sujuvaa yhteistyötä. Yksinkertaistaminen, eli tämä byrokratiahanke tai byrokratian vähentämisen vaatimukset nousevat koko ajan nyt tässä poliittisessakin keskustelussa. Ja siihen me varmasti kaikki sydämestämme yhdymme, mutta täytyy sanoa, että elintarvikesektorilla meillä niin suuri osa tästä toiminnasta perustuu EU-lainsäädäntöön, joka on varsin yksityiskohtaista, että kaikesta hallinnollisesta byrokratiasta me valitettavasti emme pääse, ja meihin tulee kohdistumaan siinä sellaistakin kritiikkiä, ja kohdistuu tälläkin hetkellä, joka ehkä ei sitten siitä näkökulmasta ole oikeudenmukaista, mutta varmasti kunkin on tehtävä kaikki mahdollinen, jotta me pystytään yksinkertaistamaan asioita. Tähän kuvaan olen kirjannut tämän niin sanotun PDCA-syklin, jota käytetään tässä elintarvikevalvonnan kokonaisuuden suunnittelussa. Eli se tarkoittaa yksinkertaisesti, ensin suunnitellaan, sitten tehdään, sitten tarkistetaan ja varmistetaan, onko
asiat hoidettu niin kuin on sovittu ja sen jälkeen sitten siirrytään taas analyysiin ja kehittämispuolelle ja otetaan seuraavassa suunnittelussa esiin. Eli tämä lähtee tietysti suunnittelulainsäädäntöpohjasta strategioista. Siellä on nämä monivuotiset ohjelmat, mitä mainittiin, ja kuntien, muun muassa kuntien ja kaikkien viranomaisten valvontasuunnitelmat. Sen jälkeen sitten tuossa tekemisen puolella ohjataan, koulutetaan ja laitetaan käytäntöön, että sinne kuuluu erityisesti tämä käytännön tarkastustyö ja sen työn ohjaus ja johtaminen. Ja arviointiin puolestaan kuuluvat nämä erilaiset raportoinnit, mitä kullakin viranomaisilla on käytössä tai mitä koko ketjussa on käytössä, ja sitten myöskin tämä auditointi, ohjaus ja arviointikäynnit ja sitten tällainen ketju, koko ketjun auditointi, joka tämmöisenä riippumattomana auditointina on elintarvikepuolella ollaan ottamassa käytäntöön, ja siihen osallistumme me kaikki viranomaiset. Eli nyt jos päätetään esimerkiksi auditoida vierasainevalvonta, niin se menee läpi koko tämän ketjun sen auditointi. Auditoinnista voisi todeta senkin, että kunnathan osallistuvat myöskin näihin FVO:n, siis komission suorittamiin auditointeihin, kun niitä tehdään eri sektoreilla. Ja ne ovatkin hyvin vaativia tarkastuskäyntejä meille kaikille. Ja sitten Venäjä tarkastaa myöskin. Moni teistä on varmaan osallistunut Venäjän auditointeihin. Ne on taas sitten viennin edellytys. Ja ihan vasta olivat kiinalaiset sianliha- ja maitoalan auditoinnissa. Nämä tulee lisääntymään myös jatkossa myös kunnan työssä, koska he haluavat vierailla joka portaassa ja nähdä joka portaassa, millä lailla toimitaan. Tässä on se lainsäädäntöperusta, johon elintarvikevalvonta perustuu. Mainitsin jo tuon, että EU-lainsäädäntöä tällä alueella on paljon. Tässä on valtavan iso ero esimerkiksi tuonne terveydensuojelupuolelle. En saanut selville, että paljonko noita EU-säädöksiä kaikkiaan on. Tämä valvonta-asetus on yksi tämmöinen kattoasetus, mutta sitten siellä on elintarvikehygienialainsäädäntöä, tuoteturvallisuuslainsäädäntöä, lihatarkastusta, sivutuotteita, pakkausmerkintäasioita. Aikoinaan kun mä työskentelin maatalouspuolella ja aloitin työni EU:n kanssa, silloin kun Suomen EU-jäsenyyttä valmisteltiin, niin maatalouspuolella näitä säädöksiä oli 30 000 sivua. Mä en saanut nyt selville, mitä on elintarvikepuolella, mutta valtavan iso määrä sekin on. Ja se on nopeasti muuttuvaa, siis se on laajaa, se on nopeasti muuttuvaa. Ja meillä on Suomessa onneksi tehty semmoinen ratkaisu, että sitä on ikään kuin käännetty kansalliseksi lainsäädännöksi, eli elintarvikelainsäädännöksi ja sen alaisiksi asetuksiksi, mutta kunnan työntekijöiden täytyy hallita kyllä valtava määrä myös niitä EU-säädöksiä, koska ne on niitä asetuksia, joita ei ole niin kuin kansalliseen lainsäädäntöön kirjoitettu, vaan ne pitää osata suoraan sieltä EU-lainsäädännöstä. Ja sehän on selvä, että kun kunnan työntekijä, kunnan viranomainen, terveystarkastaja tai eläinlääkäri tekee tätä työtä, niin kun se menee tarkastukselle, ei se voi siellä plerata niitä säädöksiä, vaan sen täytyy osata ne. Ennestään ne täytyy olla selkärangassa. Ja se on kyllä hämmästyttävää, että te pystytte siihen, mutta hyvin olette pystyneet. Ja sittenhän meillä on Eviran ohjeistus, jolla pyritään tulkitsemaan lainsäädäntöä. Tässä on elintarviketurvallisuuden valvonnan keskeisiä periaatteita. Niitäkin on tullut tässä jo esille niin paljon, että otetaan täältä vaan ihan kaikkein tärkeimmät. Eli tuo pellosta pöytään, luonnosta lautaselle, vedestä vadille tuli jo. Sitten tämä suunnitelmallisuus, ennaltaehkäisevyys, aktiivisuus on tärkeä. Ja sitten ennen kaikkea toimija vastaa ja viranomainen varmistaa. Ja tätä korostetaan yhä enemmän. Mutta se, että toimija vastaa toimintansa lainsäädännön mukaisuudesta ja turvallisuudesta, se tarkoittaa meitä kuitenkin sitä, että me pystymme luomaan hänelle edellytykset vastata siitä. Eli me annamme tietoa lainsäädännöstä, valvonnasta ja myös substanssilainsäädännöstä niin paljon, että hän kykenee tämän vastuunsa ikään kuin kantamaan. Että tämä ei helpota meitä läheskään niin paljon kuin muuten voisi kuvitella, että kun pääperiaate on, että toimija vastaa. Meidän on varmistettava se ja myös pystyttävä osoittamaan se,
mikä taas on sitten valvontapalvelua toimijalle. Jäljitettävyys periaatteena on, että jokaisen toimijan pitää tietää siitä elintarvikkeesta tai tuotteesta, jota markkinoi yksi askel eteenpäin, taaksepäin ja yksi eteenpäin. Pakkokeinojen ja seuraamusjärjestelmän tehokas käyttö on tärkeää. Siinä meillä on paljon tehostamista. Se on vaikeaa. Ei kunnissakaan varmaankaan ole niin paljon esimerkiksi juridista apua, että olisi helppoa tehdä näitä pakkokeinopäätöksiä. Siihen me Evirassa olemme yrittäneet tehdä ohjeistusta ja malleja. Ja tietysti sitten saatte avista varmasti myöskin apua näissä asioissa. Ja sitten on tämä valvonnan rahoituksen varmistaminen maksullisuudesta, josta Tarja puhui ja josta muutkin ovat täällä puhuneet. Kunnan rooli elintarvikeketjun valvonnassa on, kunta on tässä avainasemassa, valvonnan keskiössä, paljon vartijana. Minulla on tapana sanoa, että se on tämmöistä arjen turvallisuuden varmistamista. Sehän on osa jokaisen kuluttajan arkipäivää. Se on läsnä kotona, se on läsnä kouluissa, se on läsnä laitoksissa. Ja senpä takia nämä haasteet, joita yleisesti tässä jo aikaisemmin kuvasin, ovat teille suuria, mutta sitten teillä on vielä näitä omia erityisiä haasteita. Yhteistoiminta-alueiden toiminnan vakiinnuttaminen on tietysti edistänyt tätä toimintaa ja monella tavalla tuonut tehokkuutta ja sitä erikoistumismahdollista toimintaa, mutta on se varmasti ollut teille myöskin tämä myllerrys iso työ tässä vaiheessa ja myöskin se vaatii edelleenkin varmasti työtä tässä vakiinnuttamisen vaiheessa. Kansainvälinen ja kansallinen yhteistyö sopii kaikille haasteille ilman sitä tällaisia lähiverkostoja ja ehkä kauemmas ulottuvia verkostoja tätä työtä on vaikea tehdä. Valvontasuunnitelmien toteuttaminen, se teidän oman vuosisuunnitelmanne toteuttaminen on tietysti yksi toimintanne päätavoitteista. Kaiken kaikkiaan voi todeta, että kokonaisuutena kunnissa tehdään sitä hyvin, työtä hyvin, mutta silti monissa kunnissa jää noin puoleen valvontasuunnitelmien toteuttaminen tässä vaiheessa. Osittain se johtuu siitä, että valvontasuunnitelmia tällä hetkellä laaditaan vielä hiukan eri perusteilla, eri tavoilla. Mutta niin kuin Tarja tuossa totesi, niin nämä yleiset valvontaohjelmat antavat johtoa sen tekemiseen, mutta kunnan valvontayksikkö itse laatii sen suunnitelman. Ja se on minusta hyvin tärkeä asia, koska vain te tunnette ne paikalliset olosuhteet ja pystytte arvioimaan muun muassa sitä riskiperusteisuutta, minne tarkastustoimintaa kohdennetaan. Sellaista ei voi niin kuin valtakunnallisesti ohjata, vaan se on teidän osaamistanne ja asiantuntemustanne. Resurssien riittävyys, pätevyys, saatavuus, se on selvä, että se on haasteena. Ja sitten nämä uudet viestintäkanavat, nettimyynti, some, kaikki tämä, mihin tällä hetkellä meitä haastetaan myös viranomaisina osallistumaan tai nettikaupan osalta hallitsemaan sitä markkinoinnin valvontaa ja sitten somen osalta ainakin meillä Evirassa niin kovasti on paineita siihen, että meidän pitäisi pystyä osallistumaan siihen enemmän. Tietysti haluamme pysyä viranomaisroolissa, mutta tuntuu, että siihenkään ei voimavarat riitä, että ainakaan tämänikäiset ihmiset niin kuin oppisivat sen työskentelytavan helposti. Eli sekin vaatii kyllä todella ponnisteluja. Ja sitten laatukysymykset, yhtenäisyys, tasapuolisuus laadun merkitys korostuu jatkuvasti. Sitten tämä asiakaskunnan moninaisuus ja tietotason vaihtelu, niin se varmasti on teillä myöskin semmoinen hyvin iso
asia, ettei voi sanoa ongelmakin, kun on kuitenkin niin paljon monikansallisia yrityksiäkin, joita valvotaan. Ja on, siellä tulee kielikysymykset ja siellä tulee kulttuurikysymykset ja monet asiat vastaan, jotka eivät tule sitten näissä muissa viranomaisissa läheskään sillä tasolla. Tuon työturvallisuuden voisin tuolta ottaa myöskin, kun tämä sähköposti ja sitten myöskin tämä nettikeskustelu ja somekeskustelu on lisääntynyt, niin meillä ainakin on näkynyt, että paitsi semmoinen tarkastuksiin liittyvä fyysinen turvallisuus, mikä tietenkin on yksi semmoinen riski ongelmatapauksissa ollut aina, niin myöskin tämmöinen henkinen turvallisuus tai henkinen häirintä on lisääntynyt, eli saatetaan netissä hyvinkin, sähköpostissa saatetaan uhkailla ja netissä saatetaan hyvinkin niin kuin lähettää virheellisiä tietoja esimerkiksi tarkastajasta hyvinkin laajalle, jolloin tämmöinen niin kuin häirinnän estäminen on viranomaisten velvollisuutena niin oman henkilöstönsä suojaamiseksi. Ja kustannustehokkuus toki liittyy sitten tähän. Et meidän on tehostettava ja löydettävä uusia työtapoja, että me pystytään hoitamaan niillä vähenevillä resursseilla työtämme. No, onneksi näihin haasteisiin on sitten yhdessä vertaistuella, yhteistuella, yhdessä kehittämällä löydetty monia keinoja ja työkaluja. Tämä yhteistoiminta-alueiden toiminnan vakiinnuttaminen on tietysti semmoinen ylätason iso asia. Teillä. Ja siihen liittyy tämä erikoistuminen, niin kuin jo mainitsin. Henkilöstön liittyvät keinot ja työkalut, niihin vastaaminen näkyy tässä diassa lueteltuna. Valvonnan suunnitelmallisuus on nyt jo parantunut kovasti, mutta on kovasti meiltä toivottu, että tämmöinen riskiruokitusohjeistus ja sitten tämmöinen valvontatarpeen arviointi työkalu olisi teidän käytettävissänne ja nyt se on tulossa. Eli meillä Ville Kekkonen on juuri lähettänyt lausunnolle tämän niin sanotun vanhan Evo 3 liitteen uudistuksen, joka tarkoittaa sellaista sekä ilmoitettaville laitoksille että sitten muille laitoksille, taikka ilmoitettaville elintarvikehuoneistolle että sitten muille että laitoksille laadittua ihan tämmöistä taulukkoa, josta voitaisiin nyt sitten nykyistä paremmin päätyä erilaisten tekijöiden kautta siihen valvontatarpeen määritykseen ja valvontakertojen määritykseen ja myöskin sitten tai tarkastuskertojen ja tarkastusaikojen määritykseen. Se on ollut vaikea työ, mutta nyt minusta se näyttää kyllä hyvältä. Toivon, että siitä tulee hyvä työkalu. Ja sitten OIVA. Mä oon sanonut aikaisemminkin, että mikään muu ei ole tätä riskiperusteisuutta, yhtenäisyyttä ja tehokkuutta ja myöskin valvonnan avoimuutta edistänyt niin paljon viimeisen 10 vuoden aikana, kun OIVA on jo edistänyt. Ja siitä kiitos erityisesti kunnille, jossa sitä käytätte, mutta tietysti myös sen kehittäjille. Ja AVIlla tulee olemaan iso haaste myöskin sitten tässä yhtenäistämisasian varmistamisessa. Siitä on suunnitteilla jatkohanke nyt sitten seuraavalle vuodelle yhdessä kuntien kanssa. Mutta että OIVAssa on tämän avoimuuden lisäksi myöskin hyvä puoli se, että OIVA tekee meidät näkyväksi. Ja tämä näkyvyys on yksi, sehän näkyy tuolla, oliko se Kaisan diassa, yhtenä ympäristöterveydenhuollon tällaisena isona painopisteenä. Eli meidän pitää näkyä tässä taloustilanteessa, tässä yhteiskunnallisessa tilanteessa, jos me halutaan varmistaa meidän rahoitus, niin meidän työstä siitä, että se on tärkeää, että se on onnistunutta, että se ei ole vain kriisityötä, vaan se on tätä arjen turvallisuuden varmistamista, niin se on elintärkeää meille, että me näytään ja kerrotaan siitä työstä, mitä me tehdään. Se liittyy myöskin tietysti tähän, mikä on tämän päivän yksi aihe, että me voimme viestiä tästä työstä niin kuin riittävän laajasti myös lautakunnille ja
lautakunnissa toimiville päättäjille. Te olette niitä, jotka päätätte näistä asioista, ja sen takia on erittäin tärkeää, että te tunnette sen työn ja sen tärkeyden ja sen laajuuden riittävän hyvin. Tällaisia sitten tämmöisiä käytännöllisiä malleja ja työkaluja on löydetty tiimityöstä, parinvaihdosta, kehityskeskusteluista. Työnjohdolle on tarjolla, samoin kuin myös muille viranhaltijoille, neuvottelupäiviä, koulutuksia, joihin kaikki voivat osallistua ja joihin osallistumme. Ja kaiken kaikkiaan tämä tämmöinen keskustelu, mallinnus, vertaistuki ovat hyviä työkaluja ja keinoja tässä yhteisessä toiminnassa. Tässä on yksi dia sitten siitä, miten tätä lainsäädäntövalvontaa tällä hetkellä kehitetään. Nämä on oikeastaan kaikki sellaisia asioita, jotka tulivat jo esille tässä aikaisemmissa puheenvuoroissa ja sitten ovat tulleet myös tässä minun esityksessäni, joten en mene niihin enempää. Ihan lopuksi haluan kannustaa meitä kaikkia tiiviiseen yhteistyöhön tässä valvonnan tekemisessä, johtamisessa ja sen kehittämisessä. Korostan sitä, että tavoitteiden lisäksi me tarvitsemme yhteistä tahtoa ja tällaista konkreettista tekemistä. Ei pelkästään puheita, vaan tekoja. Yhdessä tekemistä ja yhdessä rakentamista. Vain sillä tavalla hyvä ja parempi voi edistyä. Ja mä toivon, että meillä jatkossakin on tällaisia foorumeita ja tilaisuuksia, joissa me voimme yhdessä näistä asioista keskustella ja vaihtaa mielipiteitä. Ja sitten viimeksi, mitä meidän pitikään tehdä. Meidän pitää tehdä turvallisen ruoan ja kestävän kehityksen tulevaisuus nyt.